Raittisen Marko morjesta. Liikkuvuusjoulukalenteri luukku numero 7. Täytyy tarkistaa seinästä. Hyvä. Nyt me ollaan menty lonkan koukista ja lonkan yleisesti liikettä. Ja ennen kuin mennään tuohon lonkkaniveleen, niin mä haluan mennä SI-niveltä, jotta me saadaan sitä kokonaisuutta siellä hyvin huomioitua. Ja mä näytän 2 liikettä. Valitettavasti tähän mä en keksinyt mitään istuen tehtävää liikettä, eli tässä molemmissa tarvii vähän olla polvillaan. Se ei kaikilla onnistu, mutta te voitte kokeilla tätä ensimmäistä liikettä esimerkiksi sohvalla tai sängyllä, missä on vähän pehmeämpi se alusta, taikka laittaa vähän pyyhkeitä sinne polven alle, jotta se olisi semmoinen vähän mukavempi sinne polville. Mutta myös tuossa eilisellä videolla ollut liike, missä noustiin pienen korokkeen päälle ja vietiin lantioon, niin se tekee ihan hyvää kyllä sinne yleisesti, eli ei niin kohdistu SI-niveleen, mutta se on ihan hyvä yksi liike kyllä näille. Mutta SI-nivelelle mä näytän 2 liikettä. Toisessa ei tarvita mitään välineitä ja toisessa taas muutama paksu kirja tai joogaplosteri tai joku muu pieni koroke, mikä siihen tulee. Tuttuja liikkeet nämä on mulla tuolla ollut kyllä aiemminkin, mutta nämä on nyt tähän liikkuvuusjoulukalenteriin passeli juuri tähän kohtaan. Ensimmäinen tullaan niin, että ollaan kontallaan ja nyt mä tuon oikean jalan tohon vasemman ulkopuolelle ja työnnän nimenomaan lantioon sinne vähän oikealle taaksepäin. Vähän voitte hakea, että missä se tuntuu niinku parhaiten. Teette taas semmoisen vaikka 10 pumppausta tätä liikettä. Muutama sekunnin pito, hengitys mukana. Täällä tehdään aina uloshengitys. Nenän kautta sisään ja ulos. Elikkä toistepäin. Vasen nostetaan oikein ulkopuolelle ja lähdetään viemään lantioa taaksepäin vähän. Nojataan, nyt mä nojaan enemmän tonne vasemmalle. Missä se haen vähän, missä tää tuntuu eniten. Tää tuntuu vähän eri lailla, eli tässä on mukavempi kun työntää vähän sinne vasemmalle sivulle reilummin lantioon. Ja se oli taas sisäänhengitys. Teette molemmille puolille 2-3 sarjaa. Antaa mukavasti sinne lantioon semmoista rentoutta. Vaikuttaa myös pakaralihasten sinne kiinnikepäähän, kun ne lähtee sieltä ristiluun alueelta, niin saa sinnekin venytystä. Saa hyvin sillai kohdennettua sen venytyksen. Toinen hyvä liike on mun mielestä yksi parhaita SI-nivelelle on se, että laitetaan korokkeen päälle polvi. Ollaan taas konttausasennossa. Polvet vierekkäin. Viedään polvi alas. Ja nostetaan niin ylös kuin saadaan. Keskittykää niin, että se tulee taas sieltä lantiosta. Mulle jää tää vähän vajaaksi tää liike. Saisi olla toinen polsteri tuossa alla. Mutta niin kuin näette, mä nostan sieltä, kun katsotte lantioon, niin sen polven sinne ylitte, eli tehdään mahdollisimman laajaa liikettä. Sama juttu, 10 per puoli
2-3 sarjaa molemmille puolille. Onko jommalla kummalla puolella selkeätä puolieroa, niin sinne voi aina tehdä sitten vähän ekstraa sille puolelle. Hyvä. Huomenna lähdetään sitten tekemään vähän laajempia liikkeitä ja ruvetaan katsoa tuonne myös lonkkanivele puolelle sitä liikettä, koska se on se äärimmäisen tärkeä. Meidän on turha venytellä pakaroita, jos meidän lonkkanivel ei liiku. Joten palaamme huomenna asiaan. Se on morjesta.